Tervetuloa tänne Asuntoinfoon. Mulla on nyt täällä Kukossa yleensä tiistaisin kello 12 Asuntoinfo. Mä kerron siellä kaikkea tärkeitä asioita, mitä pitää tietää, kun ostetaan tai myydään asuntoa täällä Aurinkorannikolla. Tervetuloa, lähdetään sisälle. Mun paras asuntovinkki on se, että tulkaa Asuntoinfoon. Mä oon näitä asuntoinfoja pitänyt viimeisen 8 vuoden ajan erilaisissa paikoissa pitkin tätä Aurinkorannikkoa. Suurissa tiloissa ja sitten pienemmissä tiloissa ja ihmisten kotona. Mä oon myöskin uutena tehnyt näitä asuntoinfoja Zoomin tai Teamsin kautta. Eli jos teillä on semmoisia asioita, että te haluatte jutella henkilökohtaisesti, niin mä mielelläni teen teille myös henkilökohtaisen asuntoinfon. Näissä asuntoinfoissa käydään läpi kaikki tai lähes kaikki, mitä teidän tulee tietää silloin, kun olette ostamassa tai myymässä asuntoa täällä Aurinkorannikolla. Me pitää huomioida se, että asunnot täällä kaikki on kiinteistöjä ja me ollaan kiinteistölainsäädännön alla. Ja se on yksi iso eroavaisuus, mitä Suomessa ja Espanjassa on. Tämän asuntoinfon aikana mä kerron teille paljon myös erilaisia muita esimerkkejä ja verrataan pikkasen suomalaista ja espanjalaista kiinteistövälitystoimintaa ja yleensäkin näitä laillisia prosesseja, mitä täällä on. Nämä asuntoinfot on tarkoitettu kaikille, jotka on kiinnostunut ostamaan tai myymään asuntoa täällä Espanjasta. Olkoon sitten, että te olette hakemassa loma-asuntoa, te olette hakemassa sijoituskohdetta tai te olette hakemassa aivan oikeaa kotia täältä Espanjasta. Niin silloin kannattaa tulla tänne asuntoinfoon, niin mä kerron sen kaiken olennaisen tiedon teille. Yleensä alussa, kun me lähdetään miettimään täällä asuntoinfossa tätä asunnon hankintaprosessia, niin määritellään jokaiselle kriteerit. Mitkä on niitä mun omia kriteereitä, mitä juuri minä haluan siltä mun projektilta. Ja mä monesti olen miettinytkin näitä asioita projektien kautta. Eli me rakennetaan tämmöinen oma pieni projekti ihmisille, jossa määritellään lainausmerkeissä missioita ja visioita, tavoitteita. Ja sitä kautta me kummatkin, niin ostaja kun sitten välittäjä ymmärtää toisiaan vielä paremmin. Olennaista on tässä, että ostaja ja välittäjä oikeasti ymmärtää toisiaan hyvin, koska sitä kautta me voidaan löytää se paras mahdollinen kohde meidän asiakkaalle. Olennaisia teemoja, mitä me näissä asuntoinfossa käydään, on seuraavia. Ensinnäkin verrataan pikkasen tätä suomalaista ja espanjalaista kiinteistövälitysjärjestelmää. Espanjassa meillähän on niin sanottu multilisting-järjestelmästä, jossa meillä on täällä Aurinkorannikolla noin 300 yhteistyövälitystoimistoa ja me pystytään välittämään kaikkien näiden välitystoimistojen asuntoja. Tämä on aika hieno juttu ja tämä myöskin silloin, kun ollaan myymässä asuntoa, niin teillä ei ole ainoastaan myymässä yksi välittäjä, vaan teillä on yli 300 välitystoimistoa ja noin 3000 välittäjää. Tästä mä kerron täällä asuntoinfossa ja tämä on monesti semmoinen todella mielenkiintoinen aihe, joka herättää sitten myöskin keskusteluja. Tämä multilisting järjestelmä on semmoinen järjestelmä, josta varmaan voisi olla Suomessakin ehkä jonkunlaista oppimista. Ennen kaikkea silloin, kun ollaan myymässä asuntoa. Eli meillä asuntojen myyntiajathan on todella nopeat. Eli jos asunto on ok hintainen, ok alueella ja täyttää tämmöiset peruskriteerit, niin asunnon myyntiaika on noin 6-7 viikkoa. Toisaalta tämä multilisting järjestelmä mahdollistaa sen, että ostavana asiakkaana ei tarvitse valita kuin yksi välittäjä, joka pääsee näihin kaikkiin asuntoihin läpi. Eli se on se aika iso juttu, joka on erittäin tämmöinen asiakasystävällinen, asiakasmyönteinen tapa toimia. Ehkä tärkein asia, mikä täällä asuntoinfossa käydään läpi, on etsintäprosessi ja sen jälkeen hankintaprosessi. Ja tämä etsintäprosessi mä kerron hirveän tarkkaa, mutta lyhykäisyydessäänhän se on semmoinen, että me käydään asiakkaiden kanssa kriteerit läpi. Mä tulen esittelemään heille noin 20 kohdetta, jotka vastaavat suurin piirtein noin 90-100% niitä heidän asettamiaan kriteereitä. Ja niistä valitaan sitten noin 10 kohdetta, jota lähdetään sitten fyysisesti katsomaan.
Hankintaprosessi voi tuntua joskus asiakkaalta pikkasen vaikealta ja vaikealta ymmärtää, mutta mä käyn ihan yksityiskohtaisesti step by step nämä läpi täällä asuntoinfossa. Mutta olennaista on se, että meillä on, kun me ollaan löydetty asunto, niin me maksetaan 6000 euron varausmaksu. Seuraavana steppinä on niin sanottu ARRAS, PPC, Private Purchase Contract, sopimus ja 10% maksu, jonka jälkeen sitten odotetaan hieman ja mennään notaarille viimeistelemään kauppa noin kuukauden päästä siitä alkuperäisestä varauksesta ja siellä maksetaan sitten loppu 90%. Mutta tässä välimaastossa on paljon erilaisia asioita ja mä tuun kertomaan nämä yksityiskohtaisesti täällä asuntoinfossa. Samoin mä tuun asuntoinfossa kertomaan, minkä takia me tarvitaan tässä myös laillista apua. Ja minkälaisia laillisia elementtejä, niin NIE-numerosta, pankkitilistä, kuin sitten kaikista muista laillisista dokumenteista tutkiminen tämä koko prosessi sisältää. Eli tässä on paljon semmoisia nyansseja ja paljon semmoista pikkutietoa, mitkä on todella hyödyllistä kuulla. Tämä asuntoinfo sopii kaikille, eli jos on ostamassa asuntoa nyt tai harkitsemassa vuoden tai kahden päästä asunnon ostoa, niin kannattaa tulla kuuntelemaan juuri tämänhetkisiä ajatuksia ja tietoa, miten asuntoa etsitään ja hankitaan täältä aurinkorannikolta. Jos te olette myymässä asuntoa täällä aurinkorannikolla, niin kannattaa myös tulla tänne asuntoinfoon. Mä kerron täällä eroavaisuuksia siitä, kun tai jos te olette residenttejä tai non-residenttejä, kuinka paljon kustannuksia syntyy siitä, että olette myymässä asuntoa ja minkälaisella todennäköisyydellä se asunto menee kaupaksi todella nopeasti. Mulla on ollut viime aikoina todella hyvä tuuri tai ammattitaito. Mä oon saanut ne kohteet, mitä mulla on ollut myynnissä, niin jopa yhdellä tai kahdella näytöllä myytyä. Eli ihan huippuennätysajassa. Asuntoinfoissa mä kerron limittäin uudiskohteista ja jälleenmyytävistä kohteista. Niissä on pikkasen erilainen ostoprosessi ja se on hirveän hyödyllistä tietää ennen kaikkea uudiskohteista se, että jos ollaan ostamassa asuntoa, joka on vasta niin sanotussa off-development-vaiheessa, ei ole vielä rakennuslupaa ja valmistuminen häämöttää vasta siellä jossakin 3 vuoden päästä. Mutta mä kerron näistä kummastakin, eli uudiskohteista ja jälleenmyytävistä kohteista. Näissä asuntoinfoissa mä myös esittelen mielenkiintoisia juuri markkinoille tulleita kohteita ja mun mielestä todellisia helmiä, mitä löytyy niin uudistuotantokohteista kuin sitten jälleenmyytävistä kohteista. Sijoitustoiminta ja sijoittaminen täällä aurinkorannikolla on todella suosittua. Näissä mun asuntoinfoissa mä kerron omia mielipiteitäni, ja jotka on aika hyviä mielipiteitä siitä, kuinka täällä aurinkorannikolla kannattaa sijoittaa, jos hakee maksimaalista arvonnousua tai toisaalta hakee maksimaalista vuokratuottoa. Tervetuloa asuntoinfoon tänne ravintola Kukkoon. Ja täällä ravintola Kukossa mä oon aina tiistaisin kello 12 kertomassa näistä ajankohtaisista asuntoasioista.